Mitä tykkäät, jos sun pyörässä ilmoittaisi uhkaavasta liikennetilanteesta ennen kuin sä ehdit omilla asteellasi mitään edes huomaamaan? Joko vihdoin saadaan sähköavusteisiin pyöriin se moottori ja vaihteisto samaan pakettiin? Tai kiinnostaako 3D-tulostettu pyörän runko Titanista? Perehdytään tänään Eurobiike-messujen mielenkiintoisempiin uutisotsikoihin. Niin morjesta, jäikö Eurobiike-messut väliin? No eipä hätään niin minullakin, mutta katsotaan tänään vähän uutisotsikoiden valossa tämmöisiä mielenkiintoisempia nostoja sieltä. Lähdetään liikkeelle Canyonin osastolta, jossa Canyonhan on siis perinteisestikin esitellyt tämmöisiä urban mobility-tyyppisiä ratkaisuja ja niin kuin liikenneturvallisuuteen tähtääviä ratkaisuja näillä messuilla. Ja niin tälläkin kertaa he toi Volkswagenin kanssa yhdessä kehitetyn prototyypin Roadlight On pyörästä V2X-version. V2X siis viittaa siihen, että ylipäätään ajoneuvot tietää toisistaan ja keskustelee keskenään tietoverkon välityksellä. Ja nyt Canyonin tässä konseptipyörässä on sitten V2S mukana. Eli esimerkiksi jos sieltä tulee se Volkkari ID7, jossa tämä on käytössä kulman takaa, niin se pyörä tietää sen jo etukäteen ennen kuin pyöräilijä ja esimerkiksi värinällä varoittaa, että nyt on uhkaava liikennetilanne tulossa. Samalla lailla kuin sitten sinne auton näyttöön tulee tästä vastaava informaatio. No Canyon meni vielä pidemmälle tämmöisessä kuin Canyon Predict tulevaisuuden maantiepyöräkonseptissaan, jossa on siis tämmöinen tekoälypohjainen prosessori pyörässä itsessään, kamerat ja tutkat joka suuntaan sekä antureita liikesuunnista sun muusta pyörän navossa ja niin edespäin. Ja se pystyy niin kuin analysoimaan sitä ympäristöä ihan itsenäisesti ilman mitään verkkoyhteyksiä ja antaa sitten kehotuksia, varoituksia sun muita sitten siihen käyttäjälle joko näyttöruutuun tai sitten jos sulla on tämmöinen älykypärä käytössä, niin siihen voidaan siihen visiiriin heijastaa tämmöinen HUD-näyttö. Vähän samaan tapaan niin kuin joissain autoissa on tulilaseen heijastettavaa dataa, niin sitten tähän pyöräilijän kypärään. Onko tämä semmoinen kehityssuunta, mihinkä me halutaan mennä? Se on ihan tuhannen talan kysymys. No, saksalainen Rohloff pokkasi yhden palkinnon täällä messuilla E14 Solo sähkövaihdejärjestelmällänsä ja se idea tässä on se, että se on myös niin kuin jälkikäteen asennettavissa mihinkä tahansa viimeisen 30 vuoden aikana rakennettuun Rohloffin Speedhub-napaan. Rohloff on siis perinteinen saksalainen napavaihden valmistaja, tekee erittäin laadukkaita tuotteita. Tämä sähkövaihde lisäosa maksaa noin 1000 €, mikä ei välttämättä Rohloffin hinnastossa ole mikään kallis palikka. Ja tosiaan tänä vuonna sitten vanhakin laite voi saada uuden elämän. DJI ja sen tytäryhtiö Aminox on tottunut kohduttaan uutisilla ja pyörämarkkinoilla, ja niin ne teki myöskin täällä messuilla. Eli he julkisti tämmöisen MG-konseptin, jossa on siis moottori ja vaihteisto yhdessä. Portaaton vaihteisto, joka toimii vaikka automaattivaihteistona. Tätähän on odotettu jo oikeastaan monta vuotta, että joku muukin kuin Pinion pystyisi tämmöisen niin kuin toteuttamaan. Tämä on paljon kompaktiempi kuin Pinion ja siinä on nyt sitten pohjalla se M2-moottori, 150 N vääntöä, 1500 piikkitehoa, joka on ihan hulluja lukemia. Ja vaikka tämä kulki konseptin nimellä, niin se oli jo istutettu muun muassa Canyonin, Commensaalin ja Mondrakerin runkoihin, eli kyllä me varmaan aika lähellä sitä lopullista tuotetta ollaan. Ja tämä voi olla niin kuin isokin uusi trendi sähköavusteisissa pyörissä. Mutta Aminox palkittiin myöskin toisesta innovaatiostansa tämmöisessä digitaalisten ratkaisujen kategoriassa, nimittäin sykeohjatusta sähköavusteisuudesta. Eli kun mehän on totuttu siihen, että sähköavusteinen pyörä reagoi siihen, että paljonko me pannaan painetta polkemeen, niin se avustus reagoi siihen. Niin tässäpä se reagoikin sen kuskin sykkeeseen. Eli voidaan ajatella, että se on tämmöinen kuntopyörä, jolla sä voit ajella tuo pitkin mantoja, mutta sä pysyt silleen sykealueella, mikä sä sille koneelle määrität. Se sitten lisää avustusta sen mukaan, jos mäki vaikka jyrkkenee, sykkeet meinaa nousta liikaa, niin se lisää avustusta sen mukaan, että sä pysyt silleen sykealueella, millä sä oot halunnutkin tänään reenata. Aika voidaan sanoa, että siinä on ajateltu kyllä vähän out of the box. No, toinen kiinalainen moottorivalmistaja Kopao ei ollut Pekkaa pahempi, vaan esittelevät oman vastaavan ECVT-ratkaisunsa, eli moottorin ja vaihteiston yhdistelmän, jossa on 150 Nm vääntöä ja 1500 piikkiteho, ihan niin kuin siinä Avinoxissakin. Tämä ECVT viittaa siis Electronic Continuously Variable Transmission, ja CVTstä tulee niin kuin helposti mieleen joku tämmöinen
skoottarivariaattorisysteemi, mutta siitä näissä ei liene kyse kummassakaan. Tämä portaaton vaihteisto vähän viittaa mun mielestä tuohon, mikä tämä oli tämä kotimainen Revonte aikanaan, 10 vuotta sitten jo rakensi tämmöisen konseptin, missä oli moottorivaihteisto yhdessä, portaaton nimenomaan, ja voidaan toimia automaattisesti ja vaikka mitä. Mutta siinä vaan niin loppuraha kesken siinä projektissa. Kuka tietää, vaikka siitä olisi sitten osia päästy hyödyntämään näissä kyseisissä tuotteissa. No sekä tämä DJIn että Kopaon ratkaisuhan kuulostaa siinä mielessä hienolta, että vihdosta viimein päästä eroon niistä ketjuista ja ratasvaihteista ja napovaihteistakin, kunhan vaan välitetään se voima jotenkin vaikka hihnalla sitten sinne takapyörään. No, ranskalainen Siksi on kehittänyt sitten tämmöisen PERS-järjestelmän, jota ei varmaan tällä nimellä Suomessa kannata ainakaan markkinoida, mutta tulee sanoista Pedal Energy Recovery System. Eli siinä ei enää ole sitten polkimien ja takapyörän, jossa on moottori, välillä mitään mekaanista yhteyttä. Eli meillä on generaattori, jota pyöritetään polkemilla, ja on moottori, joka vetää. No tästä nyt tulee mieleen 1800-luvun puolella kehitetyt ensimmäiset sähköpyörät, jossa oli tämä sama idea. Mutta ne meni niin kuin fysiikan lakien mukaisesti oman mahdottomuutensa. Mutta se, mikä tässä nyt tietysti on erilaista, on se, että meillä on akutekniikka kehittynyt semmoiseksi, että se voi toimia puskurina siinä välissä. Ja toinen, että tässäkin on sitten niin kuin sähköinen jarru, joka tuo regeneraatioenergiaa, eli ihan kuin takapäin sitten, jos sä jarrutat, niin se tehdään sähköisesti ja se energia otetaan talteen, vähän niin kuin sähköautoissa. Tämä Siksi järjestelmä on siis sikäli fiksusti kehitelty, että se on niin kuin modulaarinen, että siellä voi olla kenenkään vaan valmistajan napamoottori siellä toisessa päässä ja voidaan istuttaa erinäköisiin runkokonsepteihin, vaikka johonkin tavarapyöriin ja näin. Saa nähdä, ottaako tällä kertaa tulta allain tämmöinen aika lailla mullistava idea tässäkin. Saksalainen Laget oli messuilla Aero One runkonsa kanssa, jonka ympärille oli rakennettu sitten kokonainen pyörä, mutta se heidän ideansa on siis 3D-tulosteinen titaanirunko. Titaanihan on älyttömän kestävää materiaalia, ei korroosiota eikä mikään iske. Tämä rungonkin viimeistely oli siis hiekkapuhellus, jossa on sitten anodisoitu logo tuohon pintaan, ei tarvitse pelätä, että maalit lohkeilee. Tämä valmistustekniikka yhdistettynä tuommoiseen materiaaliin on mahdollistanut sen, että on voitu kyseenalaistaa kaikki niin kuin totutut lainalaisuudet pyörärungon mitoituksessa ja muotoilussa. Toi niin sanottu vaakaputkikin, se on siis vain 7 mm paksu. Pelkän sen titaanin rungon saa 7,5 eurolla. Ja toki messulla oli myöskin Suomi mainittu, nimittäin kokkolalaisen soitinrakentaja, taitolentäjä Ari-Jukka Luomarannan luomus Kinner. Tämmöinen sähköavusteinen velomobiili, katettu nojapyörä, polkuauto, miksi sitä ne haluaa kutsuakin. Kaksipaikkainen laite, jossa on alumiinirunko, tämmöistä komposiittitekniikalla tehty tämä kori, jolla on painoa 90 kiloa, eli kyllä sitä sähköavustustakin saa olla. Siinä on Valeon sähkömoottori, avustaa automaattivaihteiston kerran 25 tai 45 kilometriin tunnissa asti, eli on saatavissa eri versioina. Tämä jälkimmäinen luonnollisesti on rekisteröitävä laite. Hinta alkaen 18 000 euroa. Todella nätti noin niin kuin esineenä, näkee, että siinä on ajateltu jo muutakin kuin pelkkää toiminnallisuutta. Jotain tämmöistä klassista urheiluautomeininkiä tuossa muotokielessä. Pitkälti paikallisin voimin rakennettu vehje sillä Kokkolan seudulla. Pitäisikö toi joskus käydä kohdalla? Eurobikea itseensähän on kritisoitu enenevissä määrin viime vuosina ja kyseenalaistettu koko tätä konseptia ja pidetty sitä kalliina etenkin näille näyttelyasettajille ja oli nytkin toimijoita, jotka ei sitten tullut ollenkaan paikalle, vaan poikotoi tätä systeemiä ja viimeisestä uutisesta vastaakin Eurobike itse, eli ensi vuodesta eteenpäin niin messut järjestetäänkin vain joka toinen vuosi. Eli ensi vuonna vielä normaalin aikataulun mukaan, mutta sitten harvenee. Hei, mikä näistä uutisotikoista oli sun mielestä mielenkiintoisin, tai ootko pongannut jonkin muun jutun sieltä messuilta, mitä ei tässä mainittu, mikä kannattaisi jakaa porukalle, niin pistä sekin tuohon kommentteihin. Kiitos kun katsoit tämän videon ja nähdään taas. Moi moi! Ja otetaan vielä saksalainen Jumentum, joka sanoo rakentaneensa maailman kevyemmän kuormapyörän. Eli alumiinirunkoinen hiilikuituosilla vähän tuunattu versio oli siellä messuilla 14,8 kiloa ja hyötykuorma on kuitenkin 100 kiloa kuskin lisäksi.
pystyy kuljettamaan, niin se on kyllä aika hyvin. Sähköavusteinen versiokin Boschin SX-moottorilla on alle 20 kilossa.